Noniin, nyt. Heo. Mistä? No niin, mennään Rops. No niin, Rops, mennään. Joo. Mä oon mennyt jo 31, 32, 33 sekkaa. Joo, tosiaan mä puhun nuuhaaksi tästä Ropsun kanssa video. Ai saatana! Apua, Ropsu! Auta! No laitapa paska, Ropsu. Vittu. Lol. Eikä Ropsu tippui myrkkypotionilla ihan suoraan sen niskaan. Tosiaan muuten serverin IP on freshkids.net 9.fi. Täällä on kaikkea tällainen ja YouTubekin tietysti saa tällätteet. Vippi on parempi. Paitsi kitissä. Tässä muuten on viikon aktiivisimman pelaajan viikoksi Fresh Vip. Avajaispäivänä arvotaan Kitty Fresh. Eli tänne sitten pelailemaan. Me ollaan aika monesti täällä, jos haluaa löytää. Tosiaan aika aamuisin ollaan eniten. Pelataan iltaa saakka. Voi vittu, mä tipuin. Ropsu! Alas! Auta! Samppa poi perkele! Missä se on? Tossa! No voi nyt vittu. En mä tiedä kun... Ropsu, mä saan sun kamat. Ropsu, ota sun kitti ja mennä. Aha! Toi saappapui pitää saada alas joskus. No ei vittu sitten. Miksi? Joo, mutta täällä sitten pelaillaan. Aika monesti ollaan täällä. Jos mineissä ollaan, niin ollaan aika yleisesti täällä. Sitten joka 15 pelaa, niin arvotaan Fresh Vippi. Tää on tällä hetkellä 4 pelaajaa. No, mitä asia? Tuleeko? Okay. Mä oon nähnyt se. Se on tullut. Eikö tää video tässä varmaan?